Morjesta, olen Sampsa Vilman, Zen Sound-kameran perustaja. Vuodesta 2013 olemme kertoneet vaikuttavia tarinoita. Brändivideoita, asiakastarinoita ja podcasteja. Meille video ei ole koskaan vain video. Se on kuvaa, ääntä ja tunnetta. Teemme toiveidesi mukaan sävellyksiä, podcasteja ja luomme uniikkeja äänimaisemia. Brändivideot, asiakastarinat, podcastit ja äänimaisemat. Kotka videotuotannossa loimme yritykselle oman ääniraidan ja lopputulos puhui puolestaan. Haluatko kertoa brändisi tarinan kuvalla ja äänellä, joka todella koskettaa? Ota yhteyttä jo tänään.